Krista toi sulle kuulemma johonkin... Ei tuonut mulle käteen. Silloin kun Altaan toi, niin... Ei tuonut mulle mitään, sanonut vetimistä. Tässä on vetimet. Se on kiva, että ne on siinä. Mä luultiin, että näitä kahvoja ei ottaa. No niin, täältä tulee vähän Camilla omia tavaroita ja laittaa tää nyt tähän siksi aikaa. Tää on aivan Camillan tyylinen. Tulee tykkäämään kyllä mielettömästi, että japanilaistyylistä täällä toi kuva ja kaikki, niin kyllä tulee tykkäämään ihan ehdottomasti. Että. Mahtavaa. Nyt on vielä vähän askareltavaa vielä. Okei. Kiitos. Tyyny paikalle. Matkan varrella saatiin jo vähän osviittaa siitä, että miltä Camillan koti tulee näyttämään. Kohta päästään sisälle ja nähdään lopputulos. Moi! Ollaanpa sitä rentoutuneen näköisiä. Joo. Itse näytetään erittäin hyvältä. Aika tiukalle menee kyllä. En tiedä tiukin. On tässä ollut muissakin projekteissa saada omat murheensa. Minkälaiset odotukset on nyt? Tässä ei kuitenkaan ollut kuin se 48 tuntia välissä aikaa remontoida. No mä nyt lähinnä ajattelin, että mä en mitään hirveitä rimmoja vedä, ettei sitten tuu mitään. Sanotaan ympäripyöllisesti. Siellä odottaa Lukaa. Näin toivomme. Mikä olisi pahin painajainen, että miten Mikko on suunnitellut sen? En mä nyt osaa eritellä mitään, mutta varmaan jotain, että siis ei yhtään vastaisi niinku mun mielikuvia kodista ja niinku mun tyylistä. Okei, mennäänkö? Tehdään näin. Pitää kurkata sun ilme. Apua. Saa astua sinne. Se ei jouta. Ihan rohkeasti vaan. Voi ei. Millään pahalla, mutta mä nyt en oikein tykkää tästä. Mitä on sellaisia asioita, mitkä nyt on voi ei? Mikä on sellainen, mikä ei ole ihan Sitä ei ole yhtään mua. Ei yhtään. Siis ihan oikeesti. Onko värit vai tyyli vai? Molemmat. Kaikki? Joo. Pystytkö sä ollenkaan kuvittelemaan, että sä jäät tähän asuntoon asumaan? Miltä toi tuntuu toi mangakuva tuolla seinällä? Ei. Sekään jos sun näköinen ollenkaan. Ei yhtään, siis en mä tykkää mangasta silleen. Okei. Okay. Entäs tää sänky? Mikä siinä huono? Ja tommonen massiivinen ja tommonen. Liian iso. Saanko mä istua alas? Saat, ole hyvä. Istutaan vaikka kaikki. Siis toi seinä on ihan helvetin hirveä, oikeesti, ensinnäkin. Tuu vaan vielä istu tänne. Tää näyttää sairaalalta mun mielestä enemmänkin. Ja toi lamput on ihan liikaa, toi parvi on ihan karsee. Mikä parvessa on karseita? Toi kaappi on hirveä. Moi Mikko. Moi! Päivää. Tällä kertaa tällä ei ole niin positiivinen tunnelma. Istu vaikka alas, jos uskallat tulla sieltä sitten. Voi, pitäisikö mun laittaa sitä tähän tyttöjen väliin? No, kertokaas nyt. Tää meni ihan päin helvettiin. No, mikä sua harmittaa tässä? Mun mielestä tää on ihan kauhea. Sori. Joo, ei voi mitään. Ainahan me tietenkin yritetään parhaamme just Niin, niin siis jäädä mä tähän ymmärrän, ei siinä mitään.
Mikä se olisi ne värit niinku ei miellytä vai? Värit, nämä huonekalusteet. En mä tiedä. Minkälaisia värejä sä olisit toivonut itse? Vähän jotain lämpimämpää, että tää on ihan kuin joku sairaala. Tää Niin. on valkoinen. Se on aina niin, että kotihan on kollaasi oma elämän niin kuin esineistä. Niin sun pitää itse rupea niitä laittaa tänne, että me vaan ihan muutamia kirjoja ja muuta on laitettu. Tuolla on ylhäällä myös semmonen iso kirjoille varattu paikka, jos haluaa lueskella tuolla ylhäällä. Ja sitten tähän olisi hyvä laittaa se sun lakhylly, mikä sä olit ostanut, niin tähän seinään esimerkiksi. Motivaatiohan tulee tietenkin jo heti seuraavasta projektista, että tässä nyt sovi jäädä murehtimaan tätä. Että tavallaan harmin paikka, että jos nyt nämä pitää maalata uudestaan seinät ja muuta, että menee niinku tavallaan maalit ja työ hukkaa siinä mielessä. No tää on hyvä. Tää on hyvä. Tää on tosi hyvä. Joo. Se oli aikaisemmin tuossa se ruskea takalevi, mikä oli, ja se sua ärsytti. Joo. Miltä toi tuntuu nyt toi on käärmekuosi? Siis toi on ihan hyvä. Mä tykkään, toi uuni on hieno, jääkaappi on tosi kiva. Ja sulla on ainakin hieno induktioliesi. Joo, se on plus. Uudet hienot kattilat ja pannut. Ja sitten hieno uusi jääkaappi. Ja sulla on pieni ruokailutila tässä, eli tässä on itse asiassa 2 näitä baarijakkaroita. Joo. Ja tässä pystyy syömään, että jos olet esimerkiksi yksin tai 2 kaverin kanssa, niin tässä on pieni ruokailutila. Joo, se on hyvä, koska mä oon aina joutunut lattialla nyt istua, kun täällä on toi ruokapöytä ottanut siis niin hirveän tilan aina. Toi keittiö on tosi kiva. Et se edellinen oli ihan järkyttävä, että siellä on esimerkiksi ruskeat seinät ja siellä oli jotain pinttynyttä rasvaa jäänyt jonkun entisen vuokralaisen toimesta ilmeisesti ja vanhat uunit ja pienet rumat jääkaapit ja nauloja joka paikka täynnä ja tämmöistä, että se on niinku tosi hieno. Kaduttaako, että lähit mukaan? No siis kyllä tää keittiö, siis tää on niinku ihan oikeesti ihan helvetin hyvä. Siis anteeksi, hyvä. Siis mä tykkään tästä ihan sikana. Että tää meni ihan nappiin. Ehkä nämä kaapit on vähän kauheat. Mut siis... Mikä näissä kaapeissa on kauheita? Mä olen kriitä, en mä tiedä. Mun mielestä nää on jotenkin tämmöset tyyliset, kun ruotsalainen sisustaja käynyt täällä muistista. Mut mä oon ihan varma, että kun tässä niinku pöly laskeutuu ja vähän pääsee niitä omia esineitä laittaa paikoilleen, niin mulla on jotenkin pieni semmoinen fiilis, että tää saattaa sitten tyydyttää loppujen lopuksi sen verran, että ei panna ihan kaikkea uusiksi. Työryhmä näki paljon vaivaa asunnon eteen. Tyytymätön on kuitenkin erittäin lievä ilmaus kuvailemaan Camillan lopullisia fiiliksiä asunnosta. Aina ei voi voittaa. Tällä kertaa ei todellakaan tultu ykkösenä maaliin. Ehkä ensi viikolla onnistutaan paremmin. Mummu rakastuu. Se on niin perusäiti. Laitetaanko Oskar kaunaliina hyvin väliin? Ei tarvi. Ei vain. Ja se on aika vaikeaa lasten pois muuttaminen. Mä en olisi millään luopunut niistä, vaikka ne on naisa. Niin. Tutustu remonttikohteisiin ja sen asukkaisiin paremmin Maikkarin netissä osoitteessa ntv3.fi/luukusta lukaali.